käy maalin edustalla vähän näyttäytymässä ja sitten lähtee Tommi Taimi. Taimi antaa pystyyn, Roope Hintz tulee siitä läpi ja pistää kiekon maaliin! Molemmat haluaa pelata ja ennen kaikkea voittaa. Mitään ei peruta tai jäädä trakkaan. Roope Hintz, mitä tekee alle 20 maailmanmestari seuraava läpi ja joittaa! Etelä päin ensimmäistä pelaajaa ja pitää kiekko vielä hengissä hyökkäysalueella. Kapanen, Ruotsi huitoo ja on täysin lukuinen, ei tule osumaan ylivoimalla. Ja nyt vain pitkä hyvä hyökkäys, tasakentällisinkin sinne Ruotsin pääsyy. Rantanen ohjaa Kapaselle, 9 minuuttia jäljellä toista erää. Rantanen kiekossa, itse on edessä! Kalapudas kiekkoon ja viimeinen 2 minuuttia käynnissä. Rantaselle pitkä avaus. Kalapudas hyökkäyksessä tukemassa. Rantanen antaa Saarijärvelle viivaan. Rantelan laukaus lähtee. Hintzille tulee paikka! Ja Hintz hyödyntää tämän. Sieltä se jostain kimmahtaa tämän numero 10 mailaan ja Roope Hintz saa muuten maalihanansa ja pistepörssitilinsä auki tällä maalilla. Suomi siirtyy 3-2 johtoon. 1:38 jäljellä toista erää. Ja jos voi sanoa, kelle tämän maalin kyllä suo, niin se on Roope Hintz. Kyllä. Sieltä se tulee Saarijärven laukaus. Päädystä pomppaa Hintzille ja Hintz on paikalla kuin punatulkku konsanaan jouluaamuna. Ja Suomi johtaa ottelua 3-2. Joo, siinä oli hyvä. Niin kuin Kalapudas meni hyvin maskiin ja veskari ei nähnyt, se tuli siitä etukulmasta ohi ja tuli sieltä takatolpalta sitten ja Hintzi luki se tilanteen hyvin, pääsi iskeä siitä tyhjiin, et henkisesti niin kuin tämän pelin kannalta, mutta myös henkisesti tuolle kentälle, niin todella tärkeä.